Pinnanalla podcastin vieraaksi on saapunut nainen, joka nousi suomalaisten tietoisuuteen isosti vuonna 2011. Hänen uusi singlensä, Kaksi jotka pelkää, julkaistiin muutama viikko sitten. Nyt sukelletaan pinnanalle Jannika B:n kanssa. Tervetuloa. Kiitos. Mitä sulle kuuluu? No vähän flunssasta, mutta muuten hyvää. Ja kiireistä, mutta kivaa kiirettä. Jaksaa kuitenkin. No jaksaa, joo. Vähän nyt ei olisi aikaa sairastella. Et se vähän harmittaa. Ja sit kun on vielä tytärkin kotona sairas, niin sekin vaatii sitten vähän omat ponnistelunsa. Et tänään ollaan just vietetty tämmöistä sairaslomapäivää kotona. Ja nyt tuli sitten mummo hoitamaan ja minä tulin tänne. No sut tunnetaan tämmöisenä tosi positiivisena ja piirteinä persoonana. Niin ootko sä ollut semmoinen ihan lapsena? Jaa, sitä varmaan pitäisi kysyä mun vanhemmilta tai tutulta, mutta kyllä varmasti koen, että aika tämmöinen samanlainen Duracell-pupuhäröilijä on aina ollut, että kyllä mulla on semmoisia muistikuvia, kun on katsonut jotain tämmöisiä joulu- vaikka kotivideoita, niin siellä on yksi. Itse asiassa mulla on ollut siis lapsena luonnonkihara, nykyään nämä on kyllä ihan tehty, mutta että siellä on semmoinen hörsöpää mennyt vauhikkaasti ja puhunut paljon ja pitänyt vanhemmat veljensä sitten niin kuin aisoissa. Ootko sä ollut semmoinen teidän perheen boss lady? No, en mä varmaan boss lady oo. Päinvastoin ehkä mun äitini aina sanoo, että mä sisarusparvesta ehkä se diplomaattisin, että jos vaikka perheen sisällä on tullut jotain erimielisyyksiä, niin minä olen yleensä se, joka osaa ottaa molempien kannat huomioida ja yrittää sitten yhtenäistää nämä, mutta myöskin siinä mielessä rohkea, että en tavallaan ole varsinaisesti koskaan pelännyt konflikteja esimerkiksi, että nimenomaan vaan halunnut niistä konflikteista eroon. Että. Ja miten isossa roolissa musiikki on ollut sulla lapsuudessa? Nythän sun ura on musiikkia. Yhtä musikaalia. No onhan se aina ollut osa semmoista, ei sitä varmaan ehkä lapsena on tajunnut, minkälainen terapeuttinen vaikutelma silloin on luomaan elämää ja näin, mutta että se on aina ollut niin laulun, kun ihan isäni on ollut aina musikaalinen tai on musikaalinen ja veljeni on musikaalisia, että on kuorolaulantaa ollut ja pianonsoittoa ja musiikkia on kuunneltu. Ei niinkään suomalaista musiikkia, vaan kansainvälistä. Beatlesia esimerkiksi, tämä on kuunneltu Abbaa ja näitä tämmöisiä vanhan liiton kansainvälisesti menestyneitä bändejä ja artisteja. Ja sitten itse tosiaan, niin ehkä muistan ne ensimmäisiä bändejä, mitä on kuunnellut, on just vaikka New Kids and the Block. Ja ne on ollut ihan, muistan siis tarha-ikäisenä, että on ollut jossain tarha-leikkikentällä ja valehellut edelleenkin parhaalle ystävälleni, että New Kids and the Blockin jäsenet on mun isoveli ja kaikki viisi. Että mä en tiedä, kumpi on pahempi, se, että mä huijasin häntä vai se, että hän uskoo sen. Terveisiä vaan rakkaalle ystävälleni Hannalle. Mutta joo, niin onhan se ollut aina läsnä jossain muodossa ja välillä vahvemmin tanssin muodossa, välillä vahvemmin laulun muodossa ja välillä soitannan muodossa. Että ehkä sitten sanotaanko 6. luokan laulukokeen, tämmöisen vähän huonon kokemuksen jälkeen, niin laulaminen jäi pois. Ja sitten kun mä olin siis konservatoriossa, soitin pianoa, niin jotenkin se semmoinen etyydien soittaminen ei ollut aina ehkä se semmoinen tuntunut niin omalta, että se välillä jopa sit ahdisti. Ja jotenkin se, että kun siellä konservatoriossa oli paljon näitä tutkintoja, piti tehdä 1/3, 2/3 teoriaa ja näyttöjä vaikka ja mitä. Ja ne aina niin ahdisti mua, että mulla on semmoinen, jotenkin mä olen kilpailuhenkinen, jos puhutaan jostain aliaksesta, mutta se on semmoisessa leikkimielisesti kilpailuhenkinen. Mä oon maailman paras häviäjä ja se yleensä ärsyttää kaikkia, koska mä ei saa sitä voittajan tyydytystä. Mutta mua on niinku semmoinen kilpaileminen varsinkin tärkeissä asioissa, ja niinku musiikki, niin, tai näin mä olen analysoinut sen jälkeenpäin, että se ei tunnu hyvältä. Ja se on varmaan yksi asia, minkä kanssa joutuu kamppailemaan nyt, kun tällä alalla on, että monihan sen näkee listasijoitukset kilpailuna ja yrittää itse päästä siitä mahdollisimman kauaksi, että ei haluaisi yhtään niitä oikein noteerata, vaikka se ei välttämättä aina ole niin mahdollista. Mutta,
Mutta tosiaan niin sitten jäi pianokin pois ja sitten oli klassinen baletti oli se, joka oli niinku se mun sen hetken nuoruuden ajan yläasteen tärkein juttu ja sitä tuli harrastettua 6 kertaa viikossa ja kävin Helsingin oopperassakin tanssimassa ja et se oli todella, todella rakas harrastus ja ei pelkästään musiikin takia, vaan se oli myös, mulla oli, en ehkä koulussa kokenut, että yläasteella oli niinkään niitä läheisiä ystäviä, vaan enemmänkin oli siellä harrastuksen parissa, että sitten siellä tuli vietettyä aikaa. Aina meni tuntia aikaisemmin ja sitten oli aina 90 minuuttia treenejä ja sitten melkein oli tunti jälkeenpäin vielä siellä, sitten venytteli ja söi eväät. Että se, muistan sen äärimmäisellä suurella lämmöllä sen ajan. Onko sulle jäänyt lapsuudesta ketään semmoisia ystäviä edelleenkin sun elämään, koska mulla itsellä ei ole oikeastaan yhtään sellaista lapsuuden trendiä, joka olisi osannut elämää nykyään. No mä sanoisin, että mulla on lukion jälkeen, ehkä vähän siitäkin eteenpäin, niin mulla on niin kuin ala-asteen ystäviä palautunut. Eli siinä oli semmoinen ehkä, sanoisin, että ala-asteella tutustui ja meillä oli jotenkin hirveän tiivis yhteisö siellä, mutta sitten siellä meidän luokassa oli yksi semmoinen, joka oli semmoinen Queen Bee, joka en minä Queen Bee millään tavalla, semmoinen, joka ehkä oli aika vahva persoona ja semmoista perinteistä, en voi sanoa perinteistä, mutta siellä oli koulukiusaamista, että aina oli joku, ketä sorsittiin ja aina sitten välillä usein minä olin se, joka oli silmätikkuna, mutta sitten taas välillä mä kuuluinkin siihen posseen ja sitten oli taas ehkä just tämä mun hyvä ystävä Hanna, joka oli silmätikkuna. Että siinä tavallaan oli aina semmoista vähän nokkimisia tai miten se nyt sanoo? Niin, aina joku oli vähän alakynnessä ja yksinäinen ja sitten jossain kohtaa niin mä huomasin, että mulla tavallaan tuli mitta täyteen siitä, että se ei voi olla näin. Ja periaatteessa vetäydyin pois kaikesta, että mä totesin, että mä oon mieluummin yksin kuin kiusattu tai kiusaaja. Että mä oon tavallaan valitsen olla yksin, en anna kenenkään niin kuin työntää mua pois jostain ja jättää mut yksinäisyyteen, että et se varmaan sitten teki semmoisen ratkaisun, että kun muutettiin yläasteelle ja näin, niin mä en periaatteessa ollut kenenkään kanssa samalla luokalla, jotka oli mun kanssa ala-asteella ollut. Joka sitten tietenkin teki sen, että kun ei ollut entuudestaan tuttuja, niin kaikki oli uusia ja sitten ehkä valitettavasti jouduin yläasteellakin sitten silmätikuksi monestakin syystä. Ja jälleen kerran niin totesin vaan, että no, ei tässä muuta, että taas ollaan yksin, että ehkä yläaste oli koulussa yksinäistä, mutta sitten taas koulun ulkopuolella mulla oli tosiaan näitä ystäviä sieltä baletin kautta ja näin. Mutta sittenhän mä muutin toiseen kaupunkiin lukioon ja sitten mä tulin sieltä takaisin lapsuuden kaupunkiin ja opiskelin ja sitten ehkä niin jotenkin ei edes vielä silloinkaan, että tässä on varmaan aika paljonkin tapahtunut, että sitten me ollaan niin kuin palauduttu yhteen ne tietyt henkilöt sieltä ala-asteelta. Niin muun muassa tämä minun pitkäaikainen ystäväni sieltä tarhasta asti, niin vaikka me ei olla oltu intensiivisesti yhdestä aina, sanotaanko yläaste lukioaikaa, mutta että joku semmoinen, tai me ehkä puhutaan, että me ollaan vähän niin kuin siskokset enemmän kuin ystävät, että sitten on jäänyt sitten siihen elämään, vaikka ei ole niin tiiviisti yhteydessä, mutta että nyt sitten taas entistä enemmän ja mitä vanhemmaksi tulee ja näin, niistä enemmän sitä osaa arvostaa niitä, jotka on tuntenut minut jo sieltä lapsuudesta ja ehkä tämä ammatin tuoma pakollinen julkisuusosiokin tuo sen, että ne tutut ihmiset, jotka on tuntenut mut niin, ja tuntee, tietää minkälainen olen, niin ne on aika turvallisia ja semmoisia, mihin kehen hakeutuu, että heidän kanssa haluaakin viettää paljon aikaa, niin ei tarvitse sitten, voi sitten vaan olla oma itsensä ja tietää, että he tietää tasan tarkkaan kuka on ja näin, niin mutta ei ole. Niin, että kyllä on nykyään. No siis mä sanoinkin tuossa alkuspiikissä, että suurin osa suomalaisista pääsi tutustumaan sun kunnolla vuonna 2011, silloin kun Onnenpäivä-biisi julkaistiin. Mutta sitä ennen sä oot käynyt Idolsissa pari kertaa, ihan semifinaaleissa asti. Sitten on X-Factor on tullut koettua. Ja se mitä mä en oikeastaan tiennytkään, oli se, että sä oot julkaissut ruotsinkielisiä biisejä. Joo. 2008-2009. Muistatko näitä biisejä enää, että jos jossain joku olisi silleen, niin kuin, että laula pätkä sun ruotsinkielistä debyyttibiisiä, niin muistasitko sä enää mitään niistä biiseistä? Nyt täytyy kyllä sanoa, että pistit pahan. Muistan, että ensimmäinen julkaisu oli nimeltään Soleng Vi Fins.
mutta tota, en kyllä muista yhtään, miten ne meni. Et ehkä ne jossain kohtaa, tota... siis ne oli ihan hyviä biisejä, nehän soikin niin kuin Yläksellä ja Yle Veikalla jonkun verran, mutta tota, se jotenkin, siinä tuli joku semmoinen tunne, että tämä ei kuitenkaan ole ihan se, mitä mä ehkä haluan tehdä. Ja mä oon sanonut, että se on yksi semmoinen ehkä ylpeyden aihe, tai olen kiitollinen ja onnellinen itselleni siitä, että kun se asia ei tuntunut omalta, niin sitä ei lähtenyt sille väkisin puskemaan ja tekemään, vaan sen sitten niin kuin totesi, että okei, että tämä ei nyt tunnu hyvältä, tämä ei tunnu omalta, niin tämä jää tähän ja sitten jatketaan sitä omaa matkaa ja polkua ja katsotaan, mitä sitten sieltä vastaan tulee. Niin. Mutta tota, ne on, kaikki nämä on sellaisia opettavaisia. Olen tehnyt englanninkielisiäkin biisejä. Niitä mä en ole koskaan julkaissut varsinaisesti, kuin ehkä jossain MySpaceissa aikoinaan, mutta tota, ja varmaan jostain netin uumenista joku jostain tämän ohjelman jälkeen kaivaa. Mutta ne ei ole mitään sellaisia asioita, mitä niinku häpeisi, vaan päinvastoin. Et mä oon ihan silloin, kun 2011 myös perustin sen mun blogin, niin mä oon ihan avoimesti siellä kertonut, että mä olen kokeillut eri kieliä, että mä oon niinku etsinyt sitä omaa juttua. Että et kun mä en missään nimessä ole ollut semmoinen, joka on 6-vuotiaana tiennyt, että musta tulee laulaja. Päinvastoin mä en ole koskaan ehkä koen, että 85 vuonna syntyneenä ja jotenkin se aikakausi, niin ei muusikkoa ole nähnyt ammattina. Et musta tuntuu, että se on vasta tässä nyt viimeisen 5-4 vuoden aikana, niin ihmiset on ruvennut ymmärtämään, että hei, että musiikilla voi tehdä elantonsa ja että siellä ei tarvitse olla myöskään aina siellä niinku huipulla. Ei tarvitse olla niinku Cheek tai Kaija K ollakseen tavallaan tehdäkseen tätä työkseen, vaan voi myös tehdä siellä ihan vähän niin kuin ruohonjuuritasollakin pienempänä muusikkona ja pikkuhiljaa tehdä sitten itsestään isompaa, jos haluaa. Kaikkihan ei sitä missään nimessä halua, vaan saa sen tavallaan mielihyvän siitä vaan pelkästään, että pystyy tekemään sitä, mitä haluaa, eikä saa siitä, koe siitä minkäännäköisiä paineita. Että, ja se on mun mielestä ihan teellinen tilannekin. Ja niin onhan sulla siis monta kultalevyä myöskin tullut. Onhan niitä. Ei se ihan niin ruohonjuuritasolla enää ole ainakaan. Ei, mutta ehkä sen haluaa ajatella niin, koska siinä, nämä on aina vaikeita, kun sitä yrittää pitää kiinni, että muistaisi itse, että minkä takia sitä tätä juttua tekee, ja se on se musa. Niin yrittää päästä kaikista niistä striimimääristä, kultalevyistä, listasijoituksista, radiosoitoista, jotenkin kaikesta siitä pois, koska sille ei tavallaan ole minulle väliä, kunhan mä saan tehdä sitä musiikkia ja se, mikä tekee mut onnelliseksi. Koska sit kun mä saan, olen tullut siihen lopputulokseen, että elämä nyt on semmoista kuin on ja se on välillä ylä- ja välillä alamäkiä. Ja niitä ylämäkiä kokee silloin, kun tekee asioita, josta nauttii. Ja sitten tavallaan se, että jos tavoittelee jonkunnäköistä niin kuin ainaista onnea, niin semmoista ei ole, vaan siitä tulee vaan semmoisia aivan järjettömiä paineita. Ja sitten kun siihen ei kykene, koska kukaan ei siihen kykene, niin silloin tuntee itsensä vain epäonnistuneeksi. Ja silloin kun ihminen kokee itsensä epäonnistuneeksi, niin sitten ei ole onnellinen. Ja mä sanon aina, että mä syytän yhteiskuntaa paljoltikin tästä tämmöisestä ilmiöstä, että toi sosiaalinen media, mikä mun mielestä kyllä täytyy sanoa, että on murenemassa koko ajan enemmän ja enemmän, mutta että jossain vaiheessa se semmoinen niin kuin täydellisyyden tavoittelu ja kerrotaan vaan ne hyvät asiat ja kuinka on striimannut hienosti ja kuinka nyt sitä ja tätä ja on hienoja laukkuja, on täydelliset huulet ja kaikki, niin tavallaan se, että se niin kuin ulkoinen olisi jotenkin niin täydellistä ja sitten kun siellä on nuoria tyyppejä, jotka seuraa, Ja sitten niillä on semmoinen niinku luulo, niillä tulee semmoinen ihan järjetön harhaluulo siitä, että elämä voisi olla yhtä hymyä koko ajan. Ja kun semmoinen harhaluulo istutetaan ihmisen päähän, niin se jotenkin laittaa ihmisen mielen sekaisin ja se on jotenkin todella surullista. Ja ehkä itse on nyt sitten niinku matkan varrella oppineena tänne, että semmoista ei ole, että mulle riittää, kun mä saan välillä tehdä asioita, jotka tekee mut onnelliseksi. On se sitten se musan parissa tai mun lapsen parissa tai hyvän ruoan ja ystävien parissa tai perheen parissa. Sitten se kaikki muu, mikä tulee sen mukana, niin se on niinku plussaa, mutta se ei määrittele sitä, että voinko mä olla onnellinen biisistä.
että vaikka se ei menestyisi yhtään, niin se ei saa viedä sitä iloa multa pois. Mutta nämä on tämmöisiä, nämä palaa taas siihen asiaan, kun puhuin siitä, että se semmoinen tietynlainen kilpaileminen asiassa, joka on tärkeä, niin siinä on jotenkin tosi vaikea suhtautua, että en mä esimerkiksi koskaan, kun mä tanssin balettia, niin mä koskaan lähtenyt kilpailuihin, vaikka pyydettiin, koska mä en voinut nähdä, että miten asiassa, joka on kuitenkin tuommoista taidetta, niin miten semmoisen kanssa voi kilpailla. Ja silloin helposti se intohimo alkaa muuttua tämmöiseksi pakonomaiseksi voittamiseksi ja silleen, että sun pitää koko ajan mennä ylöspäin tai sitten sä oot epäonnistunut. No just näin. Ja sitten se menee helposti semmoisen mailan puristamiseksi, että tiedän sortuneeni myös siihen, joten sen takia nyt aina yritän tehdä kaikkeni, jotta en lähde siihen enää koskaan, että lähtisi ajattelemaan sitä heti alusta, että mihin mun pitää päästä. Ja se on ihan hyvä mun mielestä elämäohje niin kuin kaikilta, että ei sitä kannata sinänsä hirveästi. Unelmia voi olla ja silleen niin kuin tavoitteita, mutta se ei saa olla este sille, etteikö pystyisi nauttimaan siitä matkasta. Että mieluummin niin kuin ajattelee vaan, että tekee sitä juttua, mikä on siistiä ja kivaa ja sitten katsoo, mihin se johtaa. Onko totta, että kaikki sun musajuttuihin liittyvä alkoi 2 500 euron veronpalautuksista? On, vai olisikohan sinulla 2439 tai tämmöistä? Niin joo, on kyllä siinä mielessä, että kun sain tämmöisen veronpalautuksen ja sitten mietin, että mitä tällä rahalla teen, olin silloin vaatemyymälässä myymäläpäällikkönä ja sitten mietin, että joko tämä todennäköisesti uppoaa näihin rätteihin tai sitten voin tehdä jotain merkityksellistä ja pysyvää. Ja silloin tajusin, että hei, että nyt haluan varata studion ja käydä äänittämässä vähän musaa ja niin sitten tein. Sillä rahalla tehtiin muun muassa Onnenpäivä seuraavaan elämään ja Hulluksi onnesta. Miten pitkä henkinen prosessi oli tehdä se päätös, että hyppää tavallaan täysin tuntemattomaan, ei ole mitään takuita mistään ja vaan antaa asioiden tapahtua? No mä uskon, että siinä kohtaa, kun ei ole mitään menetettävää, niin se tyhjään hyppääminen on itse asiassa yllättävän helppoakin, koska ei tulee se niinku tilanne, että tässä on vain voitettavaa, kävi miten kävi, niin että johonkin suuntaan tämä minut vie, niin ei se sitten loppujen lopuksi niin hirveän hankalaa ollut, mutta että kyllä mä kuitenkin en mä ihan ehkä koe, että mä täysin silleen tuntemattomaan hyppäsin, koska mä olin tosiaan tein töitä ja mä hain siis opintovapaata, koska mulla oli myös MBA:n lopputyö tekemättä. Ja sitten mä ajattelin, että no hei, että tää on hyvä tämmönen hengähdys ottaa töistä vapaata ja sitten tätä lopputyötä. Ja sitten miettiä siinä samalla, että kerkeisikö studioonkin. Ja ehkä sitten siinä kävi vähän niin, että studiossa tuli vietettyä vähän enemmän aikaa kuin sen lopputyön parissa. Mutta se jotenkin ei ollut täysin niin sanotusti tyhjän päällä siinä, että siinä antoi itsellensä niin sanotusti aika lisän ja pääsi sitten tekemään sitä musaa ja fiilistelemään, että miltä se tuntuisi tehdä suht täyspäiväisesti sitä. Ja se oli kyllä niin kuin kannattavaa, koska se oli myös semmoinen matka itseensä myös, että samallahan mä aktiivisesti päivittäin sitä mun blogia ja kirjoittelin sinne ajatuksia ja fiiliksiä ja tuntemuksia ja oivalluksia, niin se oli niin kuin äärimmäisen opettava vuosi elämässäni ja näin jälkeenpäin katsottuna niin ihan niin kuin antoisakin kannattava. Löytyykö tämä sun vanha blogi vielä? Löytyy toki. Mutta siinä on jossain vaiheessa käydä semmoinen valitettava tilanne, että sieltä jostain syystä kuvat hävisi, kun siellä vaihtui joku palvelu ja sitten siellä ei ollut tarpeeksi tilaa ja sitten sieltä oli poistunut kuvia ihan hirveä määrä, mutta tekstit on. Että kaikki tekstit on kyllä jäljellä siellä, mitä ikinä on tullut kirjoitettua silloin. Että se on semmoinen päiväkirja. Mikä? Itse asiassa joku just ehdotti, että minun pitäisi koota siitä joku tämmöinen artistin oppikirja. No ainakin sä oot kokenut sen täysin niin kuin mitä on tehdä omakustanteisesti, aloittaa ilman mitään sen suurempaa koneistoa. Kyllä. Joo. Ja se on aika, ja saa olla siis, tai olenkin ylpeä itsestäni siitä ja muistan en lämmöllä kaikkea tempauksia, mitä tuli tehtyä, että muistan muun muassa, kun lähetin
onnenpäivä sinkun ja sitten siihen saatekirjeen. Niin sitten mä en tiedä mistä mä olin saanut tämmösen mun minulla oli siis tuttava, joka oli tuolla Warnerilla töissä, ja mä sille niin kuin soitin tämän biisin, koska hän oli siis naimisissa mun hyvän ystävän kanssa, ja kysyi vaan, että mitä mieltä, ja se tykkäsi kovasti. Ja sitten mä kysyin, että saisinko mä häneltä niin kuin sitaatin tavallaan siihen mun tiedotteeseen, ja sitten se oli joku, joo, oli tosi hyvä. Ja sitten mä ajattelin, että hitto, mun taisi saada tähän muitakin jotenkin silleen niin kuin vaikuttavia tyyppejä, niin mun entisessä työpaikassa niin kuin oli henkilö, jonka nimi oli Tarja Halonen. Niin mun saatekirjeessä on myös Tarja Halosen kommentti. Mutta tää on ehkä, mä olen vähän silleen osaan nauraa itselleni ja tykkään, minulla on tosi huono huumori, mutta se on myös semmoinen, joka kantaa aika aika hyvin myös. Ja semmosia on niinku yrittänyt jotenkin olla ehkä innovatiivinen, joku voi tykätä, että hullu tai tyhmiäkin ajatuksia, mutta että muista me lähdettiin tämän Heidi-Marian kanssa, kenen kanssa toi onnenpäivä on tehty, niin Tampereelle Musa ja Mediaan. Ja sitten me tiettiin, että okei, se on se hotelli ja ne seminaarit, ja maksettiin sinne sai siis opiskelijahinnan, ja me mentiin sinne, ja sitten me oltiin tehty siis käyntikortteja, ja muun muassa mun vanhempien jääkaapin ovella on vielä mun käyntikortti, missä takana oli siis nettiosoite, että pystyi mennä kuuntelemaan sen onnenpäiväsinkun, koska mä olin tutkinut asiaa, että okei, että ehkä sinne ei kannata niinku sinkkua viedä fyysistä, että kun siellä humalaiset levyyhtiön sedät, niin ne ei varmaankaan, ne unohtaa se jonnekin baarin tiskille, että se pitää olla joku asia, jonka ne saa, ja sitten ne vaan törkkää jonnekin povariin, ja sitten ne aamulla tai takkia pestäessä niin löytää se, ja on silleen, että mikä tää niinku on. Ja näin tehtiin, ja siis se oli niin kuin kaikin puolin sukseen. Ei ainakaan kukaan niistä kieltäytynyt eikä kukaan jättänyt niitä tuonne baarin tiskille. Ja muutama, tai sain aika paljon kiitosta siitä, että mahtavaa, että enempikin pitäisi uusien artistien olla tuolla seminaareissa ja tuolla pelipaikoilla, missä alan ihmiset on. Koska onhan tämä kaikin puolin semmoista verkostoitumista niin kuin elämä muutenkin. Että pitää tavata oikeita ihmisiä oikeaan aikaan ja tuntee oikeat ihmiset ja jotenkin sitä kautta, koska levyyhtiötkin saa aivan järjettömän määrän uutta musiikkia ja demoja. Ja nyt jos miettii ylipäätänsäkin alaa, niin siis se on joku siis ainakin 10 000 biisiä per päivä tulee niin kuin Spotifyhin uutta musaa. Ja sinne mäkin olen omakustanteena ensimmäiset onnenpäiväbiisiä just Spotifyhin laittanut ja semmoinen kuin Tunekoren kautta, että siinä vinkki aloitteleville tekijöille, että se taitaa maksaa jonkun 9 € vuodessa, että saa musiikin itse sinne ladattua sinne. Mutta joo, niin se on ollut todella hauskaa ja just se, että ei ole tavallaan tiennyt yhtään, että mihin tämä voisi johtaa, vaan on enemmänkin nauttinut siitä tekemisestä ja se on ollut jotenkin todella inspiroivaa ja muutenkin mä oon tavannut haastatellut ihmisiä mun blogiin ja Cheekkiä. Se on ollut mun ensimmäinen, ketä mä oon haastatellut. Ja sitten aina mikä mua harmittaa, että se oli jotenkin niin tai ei se ollut edes jännittävä tilanne, mutta mä en ollut silloin vielä, kun Jaro oli ensimmäinen, ketä mä haastattelin, niin mä en ollut ehkä tajunnut, että kannattaisi kirjoittaa ylös jotain, että kaikkia ei ehkä baarilla jälkeen siitä muista. Mutta sen mä muistan, että se sanoi mulle, että olisi hyvä muuttaa Helsinkiin, että voi välillä käydä vahtimassa levyyhtiössä, tiedät mitä ne tekee. että hän sanoi, että se oli hänen urallaan hyvä muuvi, että hän muutti niinku Lahdesta Helsinkiin. Mutta sä et ole kuitenkaan vieläkään tehnyt niin. No ei, mä oon kyllä silleen aika maalainen, että mä viihdyn pienissä tai pienemmissä kaupungeissa. Et mä oon kuukauden asunut aikoinaan Helsingissä ja ihan tuossa Fredalla keskellä Helsingin keskustaa, mutta jotenkin se ei niinku sopinut mulle, että en tiedä miksi, mutta koen itseni enemmän kotoisaksi tuolla vähän pienemmillä paikkakunnilla. Muistatko vielä millaisia keskusteluja sä oot käynyt eri levyyhtiöissä ennen kuin sä oot saanut minkäänlaista tämmöistä julkaisusopimusta? No sen muistan, että minkäännäköisiä varsinaisia keskusteluja ei ole käyty, koska kukaan ei ole koskaan vastannut mihinkään yhteydenottoihin. Että kyllä se sitten kääntyi niin, että kun vihdoin haastattelin sitten Yle X:n musapäällikköä Tomi Saarista,
siihen mun blogiin, että miten aloitteleva artisti saisi musiikinsa radioihin ja miten se koko homma pyörii, niin niin silloin muistan, että Tomi sanoi mulle, että pahinta, että kyllä artistilla pitää olla niin kuin iso koneisto ja promoottori mukana, että ne luo uskottavuutta, että tähän artistiin nyt satsataan pitkäkestoisesti ja jänteisesti ja sen takia radioiden kannattaa myös soittaa ja supportata ja näin. Niin. Ja että tyylin pahinta mitä on, että artisti itse tuo sinkkunsa radioille ja sitten mulla on silleen takataskussa sinkku kuumottaa ja sitten silleen voi hitto. Mutta sitten mä jätin sen kuitenkin ja sanoin, että joo, mä tiedän, tämä on varmaan iso virhe, mutta että tässä on tämä mun sinkku, että ei sun tarvi kertoa mulle koskaan, mitä sä oot siitä mieltä, että, mutta että jos kerkeet, niin kuuntele. Sitten sovittiin, että mä lähetän sen mun blogitekstin tai haastattelun oikoluettavaksi ja näin tehtiin ja sitten se vaan laittoi, että joo, teksti ok ja kuuntele keskiviikkona tai torstaina uuden musiikin aamuvuoroa kello 10. Ja sitten onnenpäivä siellä soi ja kiitokset ja terveiset Juhani Kenttämaalle. Hän nosti sen silloin omaksi viikon tehoksi, että sehän rupesi soimaan siellä sitten päivittäin aika paljonkin. Ja jälkeenpäin olen siis kuullut, että aikamoinen kuhina rupesi käymään, niin kuin, että soitettiin YleX:lle, että mikä tämä artisti on ja kuka ja mikä. Ja sitten rupesi tulemaan kautta rantaan ja sitten muita väyliä, että mulle soitettiin, että Asko Kallonen haluaa puhua sun kanssa ja sitä ja tätä ja semmoinen niin kuin alan ihmiset, pääjehut, jotka on niin kuin näitä AETR-jä, jotka sitten skauttaa näitä uusia talentteja ja mulla oli silleen kunnia melkein käydä kaikkien kanssa keskustelua siitä, että mikä olisi sitten se paras malli ja paras paikka sille omalle musalle ja ehkä sitten siihen aikaan Sony Musicin kanssa löydettiin sitten semmoinen yhteinen, mikä on hauskaa, joka on Kimmo Valtanen, joka nykyään on sitten nykyisen levyyhtiöni pääjehu. Mutta hän siis oli silloin siellä ja me löydettiin sitten yhteinen sävel, että miten tämä tehdään ja perustin oman levymerkin ja he toimi sitten siinä isona lihaksena supporttaamassa sitten. Ja se ehkä oli mulle semmoinen aika tärkeä juttu, että kun oli kaiken aloittanut itse, niin siitä oli tärkeä myös, että se oma YleX oli antanut tämmöisen tee se itse popitar-tittelin ja omaehtoinen tekeminen ja näin, niin se oli ehkä mulle sitten tärkeä myös ylläpitää ja pitää kiinni siitä. Ja tämä oman levymerkin perustaminen myös sitten salli sen, että minä tein kaiken ja vein valmiin paketin sitten levyyhtiölle, että tämmöinen tuli ja pistäkää hän jakeluun ja menemään, niin se toimi ihan hyvin. Mutta sitten myös näin jälkeenpäin niin olen tajunnut, että siinä oli aivan liikaa sitten niin lyhyessä ajassa ja niin paljon kaikkea, että siinä yksi ihminen, siis kun mä haen kaikki musiikkivideon rekvisiitatkin itse, että se meni sitten vähän ehkä yli, että mä en oikein edes halunnut ottaa mitään apuja vastaan ja varsinkin siihen aikaan sitten, kun seuraavaa elämää oli jo tulossa, niin sitten myös tiedettiin minun ja mieheni seurustelevan, niin sitten tuli aika paljon sitä, että totta kai no niin hän menestyy, koska hänen miehensä on menestynyt. Ja niin minulla tuli entistä enemmän semmoinen, että ei helvata, että nyt niin kuin kukaan, että vain minä, että hyvä, että mä kuvannutkin ne musavideot itse, että ei kukaan pääse sanomaan, että joku, tai olisi ainakaan pontta siihen, että sanoisi, että joku muu on tehnyt urani eteen jotain. Ja että se ehkä siinä sitten vähän meni överiksi se juttu ja sitten tosiaan toisen levyn tehtiin vielä vähän samoilla kaavoilla, mutta sitten nyt tätä kolmatta niin tajusin, että nyt et mieluummin keskityn itse siihen oleelliseen, mikä just palatakseni tähän alkuun, että mikä tekee mut onnelliseksi, minkä takia on alun perin tälle alalle päässyt, joutunut, lähtenyt, niin on se musiikki, että mä haluan keskittyä siihen ja sitten kaikki muut liikkuvat palikat, niin ne niinku siirrän sitten muiden hoidettavaksi ja nyt se on sitten toiminut tosi hyvin, että kiitos siitä, kuuluu levyyhtiölle. Ja itse asiassa tämä jakso nauhoitetaan myös tällä hetkellä vaan ihan siis infona vaan ihmisille, että tämä nauhoitetaan Universal Musicilla. Kyllä. Helsingissä, eli jos kuuluu tähän taustaan, niin täällä on ihmiset todellakin töissä. Vielä. Millainen fiilis sulla sitten, muistatko vielä sen fiiliksen, kun sä sait ensimmäisen oman fyysisen albumisi käteen? Muistan, että ehkä jossain kohtaa siinä tuli semmoiset hiipi vähän vääränlaiset ajatukset, että sitä ei osannut edes siinä kohtaa olla niin innoissa ja kiitollinen siitä levystä, kuin mitä ehkä nyt ajattelee, että olisi pitänyt olla ja halunnut olla, vaan
se meni enemmänkin sitä, että rupesi miettimään, että mitä seuraavaksi, mitä seuraavaksi pitää tapahtua. Ja sitten just kompastui siihen ansaan, että ei osannut oikein nauttia siitä tekemisestä, koska koko ajan miettii, että mitä enemmän ja mitä lisää. Ja sitten mikään ei oikein ollut riittävästi, vaan tuntui, että pitäisi koko ajan pärjätä paremmin. Ja näin, että sitten siinä meni semmoisessa aika sumussa se toisenkin levyn tekeminen, että sehän tuli vuosi siitä eteenpäin, tai kun eka levy julkaistiin 2013, oli se maaliskuussa, helmikuussa, niin sitten toinen Shiva-levy tuli sitten 2014 heti, että se oli aika silleen nopea taas rykäsy. Niin nyt sitten tätä onkin tätä kolmatta levyä tehty kohta 5 vuotta, että näin se menee. Voidaanko odottaa, että tulee kolmas albumi, koska nythän nykypäivänä business on myöskin muuttunut silleen, että aika paljon julkaistaan vain yksittäisiä kappaleita. Joo, kyllä on tulossa levy ja sille on julkaisupäivämääräkin laitettu. Että alun perin se oli jopa tässä jo loppuvuodesta, mutta nyt piti myös matkan varrella on oppinut pitää huoli omasta jaksamisesta ja on tajunnut sen, että kaikkea ei voi tehdä. Ja nyt sitten tässä on Idols ja levyn tekemistä, niin sitten se, että mä pusertaisin sen valmiiksi tässä kaikessa kiireessä, niin se tuntuu semmoiselta tai mahdottomalta yhtälöltä. Ja sitten kun koen, että ei varmaan mieluummin ihmiset ottaa hyvän levyn kuin hyvän aikataulun, niin sitä lykättiin nyt sitten ensi kevääseen. Ja nyt sitten on taas aikaa tehdä ja olen ajatellut tuossa 15. joulukuuta aloittaa kesälomaa, niin että sitten kerkee kesälomalla tehdä levyä. Mutta sulta tosiaan siis julkaistiin uusi single, Kaksi, jotka pelkää, tuossa muutama viikko sitten. Ja mitä tykkäsit? Mun tietysti sanoit, että itse asiassa mä tykkään tosi paljon. Hyvä! Ja itse, mä oon tämän niinku biisianalysoija, niin mä koin sen itse. Tämähän ei ole siis totuus, tämä vain minun tulkintani tästä, että se on tietynlaista tämmöistä. Se on pariskunnan niinku tämmöistä tutkiskelua, mutta se on myöskin semmoista niinku itsetutkiskelua. Biisi. Näin mä itse sen koen. Miten paljon sä teet, jos puhutaan biiseistä ja muuta, niin paljon sä teet itse tutkiskelua? No se varmaan on jatkuvaa. Ja älä sano, jos mun analyysi tästä biisistä oli aivan En sano. Jokainen saa tulkita biisit juuri niin kuin kun siihen samaistuu ja mitä enemmän siihen löytää tasoja, niin sitä enemmän olen onnistunut. Mutta se itse tutkiskelu, olipas jotenkin hankala sana tähän kello 5:ltä. Sitä tekee kuitenkin aika jatkuvasti ja mä olen hyvin analyyttinen ihminen, vähän turhankin analyyttinen, mikä varmasti on myös syy, että välillä on vaikea pistää aivot narikkaa, että saisi semmoisen rauhan siitä pohdiskelusta. Mutta joo, ja ne ei välttämättä ole mitenkään semmoisia, että mä oon keksinyt jonkun aiheen ja sitten mä jotenkin analysoisin sitä aihetta, vaan se yleensä menee niin, että mä analysoin itseäni tai tilanteita, menneitä, hetkiä, muita ihmisiä, mitä mä näen ja kuulen. Ja sitten siitä tavallaan se biisi sitten niinku syntyy kuin itsestään parhaimmillaan. Ja joskus se sitten vaatii enemmänkin jumppaa siihen, että mitä sitä oikeasti haluaa. Että mitä mä haluan sanoa tällä biisillä ja miltä musta nyt on tuntunut ja miltä musta tuntuisi, ja jos mä sanon näin ja mitä mä haluan niin kuin kertoa tässä. Mutta sitten ehkä se itse analyysi on jo tehty, että sitten vaan enemmän analysoidaan sitä kielimuotoa ja mihin muottiin sen haluaa sitten siinä biisissä sanoa. Että. Niin tuossa biisissä lauletaan, ei ole oikeaa tai väärää, vain kaksi, jotka pelkää. Ja siitä mulle tulee se tietynlainen. Koska mä oon itse parisuhteessa semmoinen ehkä vähän yliajattelija ja analysoija ja jotenkin etsii, että onko tämä hyvää vai eikö tämä ole hyvää ja meneekö päin helvettiin vai eikö mene päin helvettiin. Ja sen takia mä jotenkin sitä kautta mä samastun tämän biisin moneenkin asiaan. Niin ja siinä on ehkä sillain ylipäätänsäkin mä oon jotenkin kokenut, että monesti pelko on semmoinen asia, joka estää meitä turhakseen elämässä yleensä, ei pelkästään parisuhteessa, vaan ihan semmoisen niin kuin oman polun ja tiensä löytämisessä. Ja se, että miten periaatteessa mikä nyt on jollekin oikein, niin se voi olla toiselle väärää. Ja sitten jotenkin se semmoinen niin kuin elämän tasapainottelu, että ehkä enemmän siinä on se, että yrittäisi vaan
ymmärtää ja yrittää ymmärtää sen toisen näkökulmaa asioissa. Ja sitten myös sama koskee niin kuin itseään, että yrittää katsoa ehkä sitä omaa tekemistä myös niin kuin monesta eri vinkkelistä, että kysyy itseltäänkin se, että no, teinkö mä tätä asiaa oikeista syistä vai onko ne mahdollisesti vääristä syistä. Ja se on niin kuin asioita, mitä pohtii aina, just, tai olen joutunut pohtimaan musaakin tehdessä, että olenhan varmasti oikeista syystä teen musiikkia ja sitä kautta vahvistaa sen oman rakkauden ja intohimon sitä kohtaa. Ja mä uskon, että tämä on sellainen asia, joka pätee aika universaalisti kaikkeen. Koetko sä itse helpottavana sen, että oma puoliso on samalla alalla kuin sinä ja tietää ja pystyy ehkä samastumaan hyvin moniin tilanteisiin, joihin itse joutuu? No totta kai, onhan se aina helpompaa, kun toinen ymmärtää alan paineet, koska ne on semmoisia asioita, mitä esimerkiksi omat ystävätkään, heidän kanssaan on vaikea ehkä niistä puhua, koska tämä ala on todella erikoinen ja kaikkea, mitä tällä alalla tarkoitan, mitä se, niin kuin ne paineet ja mitä kaikkea siihen liittyy, niin koska tämä alahan näyttäytyy hirveän kauniina ja hienoina ja glamouroisina varmaan ulkopuoliselle ja parhaimmillaan se sitä onkin, mutta kun se on vaan sit se kirsikka siellä kakun päällä, että se kaikki se kermakakku, mikä siinä on ympärillä ja se sisus, niin siihen liittyy niin paljon kovaa työtä ja tekemistä ja suunnittelua ja jotenkin semmoista onnea, ja se on kuitenkin niin paljon onnestakin kiinni ja sattumasta, koska eihän kukaan voi varsinaisesti tietää, että mistä joku kuuntelija, kuluttaja tykkää, että se on semmoista, jos se tiedettäisi se täydellinen yhtälö, niin ei meillä olisi NS-floppaavia artisteja, koska eihän nyt kukaan halua laittaa hirveitä summia rahoja artisteihin ja promoamiseen ja levyn tekemiseen ja sitten, että se ei lähdekään, koska lähtökohtaisesti millään muulla ei kuitenkaan ole tällä alalla kuin kiinni, että no tykkääkö ne ihmiset tästä, haluaako ne tulla keikoille katsomaan, haluaako ne kuunnella sitä ja saako ne siitä jotain henkilökohtaisesti irti. Niin ne on semmosia pohdintoja ja asioita, mitä veikkaan, että kukaan muu ei voi tietää ja ymmärtää, jos ei itse tällä alalla ole. Ja sen takia itse olen kiitollinen, että olen nyt esimerkiksi päässyt tutustumaan Idols-pestin myötä Maija Vilkkumaahe ja Elastiseen entistä enemmän. Ja me paljon puhutaan nimenomaan alasta ja siihen liittyvistä koukeroista. Ja sitten meillä on maailman paras jumpparyhmä, missä on paljon artisteja ja alalla olevia, niin kuin eri tasoisia, toiset on vielä, ettei ole kuin ehkä yhden sinkun julkaissut ja näin, niin se on semmoinen vertaistuki on aivan todella tärkeä ja jotenkin, niin kuin sanoinkin, että tuossa olin myöhässä, koska pysähdyin vessatauolla tuossa Nesteellä ja sitten yhtäkkiä Kisu oli siinä ja vaikka mekään ei olla Kisun kanssa mitenkään varsinaisesti tekemisissä, mutta sieltä kuului iloinen semmoinen, että Jannika! Ja me ollaan kuin olisimme parhaita ystäviä, koska me molemmat jotenkin aistitaan ja me tiedetään, mitä tämä alalla oleminen on. Tai näin mä sen itse tulkitsen, että se yhdistää todella vahvasti niin kuin tämä ala. Niin kyllä se helpottaa, että puoliso siellä kotona on niin kuin samalla alalla. Mutta toki siinä on sitten myös varjopuolensa siis siinä mielessä, että kyllähän nämä aikatauluttamiset on aikamoisia. Että kiitos vaan Anopille, joka pääsee aina hoitamaan, kun me ollaan molemmat keikoilla samaan aikaan. Ja kyllähän semmoinen tavallinen perhearki on välillä haastavaa, kun molemmat tosiaan on samalla alalla ja on yökeikkoja ja ne Martta Parka, sillä varmaan, tai ei Parka, mutta hänellä on sellainen käsitys, että kaikki vanhemmat käy hotellissa laulamassa, että se on niin kuin työ. Niin tosiaan, siis teillähän on muutaman vuoden ikäinen tytär. Kyllä, tai 3 vuotta hän täytti just tuossa elokuun lopussa. Ja sä puhuit tuossa aikaisemmin siitä, että miten sosiaalinen media on näyttäytynyt, tai se on ihmisen väylä tuoda sitä omaa täydellistä elämäänsä, että sä haluat olla rehellinen, ja sä oot ollut tosi rehellinen. Että sitten kun lapsen syntymän jälkeen onkin tullut synkempää aikaa,
on ollut synnytyksen jälkeinen masennus. No sitä mulle ei ole ollut ja se on valitettavasti niin on otsikoitu virheellistä semmoista, että siis, ja TV:ssäkin on sanottu semmoista, mutta tämä on niinku, nyt niinku sosiaalisesta mediasta voidaan hypätä mediaan, joka on myös suuri osa meidän ammattia ja joka on myös semmoinen haasteellinen osio sitä ja sen, kun monesti sitten kysytään, että no miksi, että jos ei tykkää julkisuudesta, että miksi sitä sitten on julkisuudessa. Ja se on myös sellainen asia, mitä paljon pohtii, että miten sitä hallinnoi, koska se on pakonomainen osa meidän ammattia, koska me olemme muusikkoja, niin me olemme julkisessa ammatissa ja silloin me olemme julkista riistaa. Ja sitten voi joko päättää, että ei hallitse sitä yhtään tai sitten yrittää jollain tavalla vähän itse hallita sitä, että mitä itsestä sanotaan tai että ainakin itse on sanonut sen, mitä on sanonut. Ja itse on oppinut ehkä hirveän tarkasti sen, että mä en enää päästä mitään otsikoitakaan tästä syystä, että et ei saa otsikoida mitään, jota en ole itse tarkistanut, koska tässä on tullut muun muassa virhe, että on otsikoitu, että mulla olisi synnytysjälkeinen masennus, mikä ei ole pitänyt paikkansa. Se oikeastaan, miksi mä halusin kysyä sinulta tästä aiheesta, on se, koska mä oon alkanut nyt tiedostaa tiettyjä asioita, että on käynyt läpi uupumusta ja on varmasti ollut jonkinlaisia masennuksen oireita. Ja itse, tämä ei liity mun työhön millään tavalla, vaan mun mielestä on jotenkin lohdullista, kun esimerkiksi julkisuudessa olevat ihmiset kertoo asioista, koska silloin se ymmärtää myöskin, että nämä ihmiset on myöskin täysin samanlaisia kuin me kaikki muut. Kyllä, ja siihenhän se perustuu, että minkä takia, tai ylipäätänsäkin puhuminen, mä oon aina sanonut, että puhuminen vaikeista asioista ja se on semmoinen varmaan meidän suomalaisen luonteelle vähän semmoista opettelemista sukupuolta niin kuin katsomatta, niin sen takia tässä uudessakin biisissä lauletaan, että on aina huono tunteista puhutaan, mutta koko ajan opitaan, että kun asioista puhuu, on ne sitten hyviä vai huonoja tai rakkauden tunnustuksia tai surutarinoita, niin se jotenkin se helpottaa, että siihen on syynsä, minkä takia vaikka terapia on olemassa, koska eihän se perustu mihinkään muuhun kuin, että ihminen menee sinne ja puhuu suunsa puhtaaksi ja joku on siinä, joka ottaa sen vastaan niin kuin täysin objektiivisesti, ei syyllistä sua, ei tavallaan, ei yritä johdatella sua mihinkään, vaan enemmänkin pistää sua vaan enemmän analysoimaan omia käytösmalleja ja ajatusmaailmaa ja mihin mikäkin perustuu. Ja mun mielestä sen takia ihmisten pitää puhua ja sen takia ystävät on maailman parhaimpia, koska niille voi puhua ihan mitä vaan. Oot sä ikinä käynyt terapiassa, siis olen. Oikeassa terapiassa? Olen toki, useistikin ja tuun varmaan käymään loppuelämäni, koska se on todella puhdistavaa. Ja se on niin. Suosittelen sitä kaikille, eikä se ei todellakaan, jos miettii vaikka jenkkiä, niin jos sä et käy jollain elämä life coach -terapeutilla, niin sua pidetään hulluna. Elikkä, että se on ihan semmoinen osa siellä, että kun käyt terapiassa, että susta tulee vaan parempi tyyppi. Ja mä uskon siihen, toki Suomessa toistaiseksi on aika kallista monesti on niin kuin, ja pitää aina muistaa, että niissäkin on sitten eroja, että on ihan koulutettuja psykoterapeutteja ja sitten on muunlaisia elämän life coacheja. Mutta joo, niin se on, mun mielestä se on semmoista itsensä kehittämistä, kun käy. Tässä kun puhutaan julkisuudesta, niin nyt sulla on itsellä aika tärkeä rooli, koska sä olet ainoisin tuomarina, niin myöskin puhua uusille artistitulokkaille ja laulaa ja kokelaille siitä, mitä mahdollisesti julkisuus on, mitä sen mukana tulee. Tavallaan miten helppoa sulle itselle on valmentaa tulevia artisteja sen takia, kun sä oot itse kokenut joskin tämmöisen niin kuin vaikean asian kautta sen, mitä julkisuus oikeasti voi olla. Ja mä uskon, ei ehkä vaikean kautta, en ole julkisuutta kokenut, vaan kantapään kautta oppineena, että miten julkisuutta ehkä kannattaa sellainen, miten siihen kannattaa suhtautua ja ei pelkästään tämmöiseen mediaan, vaan myös sosiaaliseen mediaan. Ja kyllä tulen ja aionkin ja olenkin jo useille sanonut muun muassa niin näitä nettipalstoista, että sinne ei kannata, että jos haluaa tavallaan murentaa itsestään kaikki pienimmätkin itsevarmuuden rippeet, mitä niin kuin on takataskussa, niin sinne ei kannata mennä, että ne on kyllä todella, todella pimeitä,
pimeitä paikkoja ja tiedän, että se ei ole varmastikaan helppoa ja itsekin olen siinä alkuvaiheessa sortunut, että sitä on mielenkiinnosta lähtenyt googlettelemaan ja sitten kun siinä on vähän semmoinen kaksipiippunen juttu sekin, että vaikka joku Twitterkin, niin tavallaan siellä sä niin kuin hakemalla haet niin kuin hashtagillä. Ja sitten tietenkin, kun kiinnostaa, että no mitenkäs biisi on otettu vastaan tai jotain, niin kyllähän sitä sitten tulee tommosissa asioissa niin väkisinkin välillä huomattua. Mutta että mä oon oppinut ihanasti ja näin, mä oon myös sanonut heille, että niihin kannattaa suhtautua aina aika silleen itseironisesti. Ja parhaiten pärjää silloin, kun sen kääntää sen jotenkin sen, on se sitten haukku tai mikä tahansa, niin tavallaan kääntää sen sille tyypille, että hei, sä oot oikeassa, jotenkin hauskasti itselleen vähän nauraen, niin ei ole yksi eikä kaksi juttua, että kun joku on Twitterissä linkannut mut ja jonkun haukun laittanut, niin yhtäkkiä se onkin fiilistellyt, että mä oonkin maailman paras artisti, että se on niin kuin todella skitsopreenistä välillä toi sosiaalinen käyttäytyminen ja se ehkä myös niin kuin kuvastaa sitä, että se ei ole kauhean terve paikka aina käydä keskusteluita ja varsinkaan lukeakseen niin kuin kommentteja itsestään ja näin. Niin. Mutta mä uskon, että tämä on valitettavasti vähän myös semmoinen asia, että vaikka siihen kuinka coachaus, niin sen oppii vasta sitten itse tekemällä ja olemalla ja huomaamalla, että mitä se on. Se on vähän niin kuin elämänkin kanssa, että kyllähän vanhemmat voi antaa vaikka mitä elämän oppeja, mutta kuitenkin sä teet monet virheet ennen kuin sä opit sitten löytämään. Tai et sä varmaan koskaan tuu virhe, ei kukaan ole virheitä ja aina tekee virheitä elämässään, mutta ehkä se suuri oppi on siitä, että ei anna niiden virheiden ja samalla näihin sosiaalisen median liittyvien niin niiden haukkujen tai vahinkojen tai virheiden niin kuin koskaan pysäyttää tai lannistaa sua, vaan sitten vaan toteaa, että tää oli tämmönen ja aivan sama ja sit vaan jatkaa matkaa. Miten helppoa tai vaikeaa on antaa suoraa palautetta kilpailijoille, koska on ollut itse arvosteltavana samanlaisessa kilpailussa? Niin, ja tämä on myös se, mitä sanoin, että kun jotenkin se, että kun puhutaan taiteesta ja musiikista ja kilpailu, niin kuin ne samassa yhtälössä, niin tuntuu jotenkin tosi väärältä, mutta sitten taas tämä on niin kuin idols-formaatti, on kilpailu, halusi sitä tai ei, mutta sitten yrittää sen ajatella enemmänkin semmoisena, että tässä autetaan nuoria löytämään omat vahvuutensa ja musta on niin kuin hienoa olla ehkä esimerkkinä siinä, että vaikka sitä kisaa ei voita, vaikka sitä ei olisi top 20:ssäkään, niin jos se rakkaus siihen itse asiaan, siihen musiikkiin on aito ja siihen on oikeat syyt niin, ja tekee sitä oikeista syistä, niin se voi myös sitten kantaa vaikka ei voittaisikaan. Ja sitten voittokaan ei tosiaan, sehän ei takaa yhtään mitään, että enemmänkin tässä sitten mun mielestä coachataan siihen, että kannustetaan heitä näkemään omat vahvuutensa ja sitten jos siellä on jotain heikkouksia, niin niitä yrittäisi sitten vetrata ja työstää niitä asioita. Niin ei se, ne on ehkä, sitä ajattelee itseään, niin yritän silleen suht äidillisesti miettiä, että jos tämä olisi minun lapsi, niin miten haluaisin tämän asian sanottua, että eihän, sehän ei ole kenenkään psyykkeelle hyvä, että on silleen, että hei, sä oot maailman paras, jos ei ole, koska ei kukaan voi olla maailman paras. Ja se vaan sitten saa ihmiset luulemaan itsestään jotain semmoista, mitä ei ole, ja se on harhaanjohtavaa ja näin. Niin tämä on ollut tosi jotenkin, se on tosi kivaa. Minusta tuntuu, että ainakin kilpailijatkin on viestittänyt, että he on saanut siitä tosi paljon, että ei ole kukaan tippuja ollut mitenkään pahoillaan, päinvastoin. Ne on niin kaikki sanoo, että on ollut elämän parhaimpia kokemuksia. Niin musta se kertoo hyvin siitä, että me ollaan onnistuttu jossain semmoisessa, että me ollaan onnistuttu rohkaisemaan heitä, että he on löytää oman juttunsa. Siellä oli yksi kilpailija, joka oli siis tämmöisen klassisen laulun opiskelija ja se sanoi heti, että kilpailu on parasta, että hän totesi, että itse asiassa, että artistius ei varmaan ole hänen juttunsa, vaan hänen juttunsa on tämmöisessä sovittamisessa ja hän voisi nyt nähdä itsensä sovittamassa kuorosovituksia ja jotain, niin se on niin kuin just näin. Että sitähän elämä on, että me oivalletaan asioista ja sitten ns. Epäonnistumiset. Mä en tykkää puhua epäonnistumisesta sen takia, että koska mä uskon, että jokainen epäonnistuminen opettaa meille jotain itsestämme ja kun monet sanoa, että ei tiedä vaikka
mikä se oma juttu on tai se oma unelma tai mitä haluaa tehdä ja mikä se oma intohimo on, niin mä sanoin, että aika harva loppujen lopuksi tietää, mutta jos jo pystyy sanomaan, että mistä ei tykkää, että no hei, mä kokeilin pitsin nypläystä, se ei ollut mun juttu, mä vihasin sitä joka sekunti, niin sitten tavallaan, no hei, sä pystyt ruksi ruutuun, että sä opit itsestäsi taas uuden asian, ja mitä enemmän sitä opii itsestään asioita, sitä jotenkin enemmän sitä juurtuu itseensä ja löytää ne omat jutut, mistä on onnellinen ja mistä mitä tykkää tehdä, niin mielestäni siinä on niin kuin koko asian ydin, ja toi aidous on selvästikin auttanut, ja myös minua auttanut löytämään, että mikä juttu tekee itselle hyvää ja mikä tekee onnelliseksi. Niin. Mutta sitten kun on siellä tuomaripöydän toisella puolella, ja sun pitää arvioida näitä kilpailijoita, etenkin alkuvaiheessa niitä on satoja, ja sitten niitä on edelleenkin ihan helvetisti, ja niitä on niinku, loppuun asti niitä on tosi tosi paljon, niin miten vaikeaa on oikeasti pysyä, tai niinku pitää se oma pää kasassa, että sä oikeasti pysyt näiden kilpailijoiden mukana, jotta sä pystyt antamaan niille semmoista palautetta, mikä vie niitä eteenpäin, jotta et ne tietää, että sä muistat sen niiden viimekertaisen esityksen, etkä sä mene vaan sinne liukuhihnalla, että okei, seuraa tää, nyt oli tää, okei, no niin. Kyllä, no siis sehän on aika fiilispohjastahan toi loppujen lopuksi siis on, kun puhutaan musiikista, että sitten jonkun ihmisen tyypin artistin on se sitten soundi tai tapa esittää tai olla tai jotain siinä on, mikä saa minussa jonkun asian liikahtamaan. Ja sitten taas joku, joka ei jostain syystä minuun kolahda, niin kyllä ne niin kuin aika hyvin sitten osaa siinä, tai eihän siinä voi muuta kuin sanoa sen oman fiiliksen, että no tämä ei kolahtanut minuun tai tämä kolahti, ja sitten yrittää niitä syitä, että mihin ne perustuu, että minkä takia ja näin. Niin. Kyllä se aika hyviä. Mutta just kysyttiin, kun tuossa on treenannut suoran lähetyksen tanssitreeneissä ollut, että niin, no, tuttava kysyy, kun mä näytin sen koreon, että miten sä muistat ton kaiken. Niin sitten mä sanoin, että no, kyllä se muistaa, kun siitä tykkää tavallaan, niin ne jää jonnekin tonne tunnenystyröihin yhtä lailla ne esitykset, lauluesitykset, kun sitten tämä tanssi jää myös minulla lihasmuistiin ja tunnenystyröihin, kun se on mulle jotain rakasta ja mistä mä tykkään. Niin kyllä sen on aika hyvin saanut piettyä sen homman kasassa. No, millaisia haaveita Jannika B:llä on tulevaisuudelle? Jaa, no varmaan tota kesälomaa tuossa odottelee ja ehkä saisi nukkua kokonaisen yön ja tämmöisiä aika arkisia kuitenkin jo pieniä juttuja ja mun mielestä se on niinku. Nämä on taas niitä juttuja, että on oppinut, että ne on niitä, mä haaveilen semmoista asioista, että mä pääsisin tekemään asioita, mistä mä tykkään ja näin, niin ei ne ole hirveän isoja. Toki sitten on semmoisia ehkä niin kuin toiveita, että ajattelee, että olisipa kiva, että jos joskus voisi nousta Hartalareenalle ja niin kuin tämmöisiä uraan liittyviä ja perheeseen liittyviä, että olisipa kiva ostaa uusi sänky. Onhan niitä, mutta ne on kaikki semmosia, niiden kanssa niinku hauska leikitellä ja miettiä, mutta ei ota niistä liiakseen paineita. Että sitten kun se tapahtuu, sitten kun se täydellinen sänky osuu kohdalle, niin sitten se ehkä ostetaan, mutta että se ei ole semmoinen pakonomainen etsiminen ja hakeminen, että nyt se tarvii hankkia ja nyt se tarvii ostaa ja tämä tietenkin yhtä lailla metaforana siitä Hartwall-areenasta, että se tulee, kun se tulee, ei se ole mikään semmoinen pakkomielle tällä hetkellä, että kaikki mitä mä teen, niin vaan yrittää sinne päämäärää, vaan tällä hetkellä mä nautin todella isosti työstäni, että mä saan tehdä tätä ja saan tehdä musaa ja saan aidosti tuomaroida ja näin, niin se on niin kuin todella mahtavaa ollut nyt tämä syksy. Mulla on aina viimeisenä kysymyksenä kaikille vielä tämä sama, joten kysyn sultakin tämän. Mistä sä oot tällä hetkellä kaikista kiitollisin? Kaikista kiitollisin? No tällä hetkellä todella kiitollinen Anopistani ja ystävästäni, joka tulee hoitaa Marttaa. Ja äärimmäisen kiitollinen siitä, että mä saan tehdä tätä, mitä teen, että mä pystyn sitä päivittäin viemään siinä mielessä. No en sano viemään eteenpäin, vaan että mä pystyn tekemään musiikkia. Vaikkei se oli joka päiväistä, niin kun ei sinne aina kerkeä, niin, mutta kuitenkin, että pystyn sitä tekemään ja tai se on mun elanto, niin saan sieltä. Niin. Siitä olen kiitollinen, se ei ole mikään itsestäänselvyys ja
se on ehkä tässä nyt siitä ainakin 2011 vuodesta lähtien, niin se ei ole ollut mikään itsestäänselvyys, eikä se ole tänä päivänäkään, joten olen kiitollinen, että siihen olen pystynyt. Tosiaan kaksi, jotka pelkää sinkku, löytyy Spotifysta ja kuunnelkaa sitä ihan missä ikinä pystyttekään, vaikka heti tämän jakson jälkeen, se on ihan superhyvä biisi. No kiitos. Kiitos Jannika hirveästi, että päästit mut sukeltamaan pinnan alle sun kanssa. Kiitos.